Hei, hei arvoisa videon katsoja! Nyt olisi jälleen kerran pölinää saunassa videon aika ja aiheena meillä on LBRY yllättäen, mutta LBRY:hyn on tullut nyt joukko päivityksiä ja uudistuksia ja minäkin olen nyt erään niistä päivityksistä ainakin ottanut käyttöön jollakin tavoin. LBRY julkaistiin nyt ihan hetki sitten päivitys, jolla sä voit repostata toisten kanavien sisältöä sun kanavalle. Ja mä en oikein tykännyt siitä ideasta, että ne repostaukset on vähän niin kuin Twitterin tyyli, että kun sä meet sitten jonkun profiiliin tai täällä nyt niin kuin sinne kanavalle, niin sit sä näet niin kuin siinä hirveästi niitä repostauksia ja se kanavan alkuperäinen sisältö niin kuin oikeastaan katoo niihin repostausten väleihin ja sinne niin kuin massan sekaan, niin tästä ideasta mä en hirveästi tykännyt. Mä oon ottanut kuitenkin repostauksen käyttöön. Aivan. Mä tein repostauksille oman kanavan. Se on semmonen kuin SURP303, tarkoittaa siis Survivor Reposting. Ja siihen löytyy linkki nyt tuosta jostakin. Niin, menkää ottaa tilaukseen. Se toimii mulla tavallaan nyt tavallaan tämmöisenä julkisena tykkäysnappina, mitä täällä LBRY:ssähän ei ole. Eli mä julkaisen sille kanavalle repostauksia sisällöstä, mistä mä pidän täällä LBRY:ssä. Sinne ei varmaan niin kuin sitä mun sisältöäni tule, mutta nimenomaan niin kuin muiden kanavien sisältöä. Siellä on tietokoneaiheisia juttuja, jotain viihdettä, uutisia, kaikkea tämmöisiä niin kuin mitkä mä koen itselläni mielenkiintoisiksi jutuiksi, niin mä sit sitä niin kun jaan siellä. Ja repostauksena on sekin, kun mulla on myös testaajaukko täällä LBRY:ssä, ja sillä on oma kanava kanssa ja näin poispäin, niin, sen sisältö esimerkiksi, sen mä voin repostata tähän Survivor 303 kanavalle. Että mä niin kun tähän repostaan muiden mun kanavieni oman sisällön. Niin silloin niin kuin kaikki pääsee niihin käsiksi ja näkee, missä ne on jo. Sitten voi tilata niitä yksittäisiä kanavia näin poispäin, jos haluaa niin kuin nähdä vaan niiden sisältöä. Niin se on sitten näin mahdollista myös. Ja mä toivon, että LBRY:hyn jossakin vaiheessa tulee semmoinen toiminto, että nämä repostaukset menee vähän niin kuin oman tämmöisen tapin. Eli siinä saa semmoisen oman sivun siellä kanavalla, mihin ne menee. Että ei ne tosiaan ole sotkettu tänne muiden sisältöjen sekaan, niin, saadaan siitä vähän niin kuin käytännöllisempi ja kivempi niin kuin sitten myöskin katsojan näkökulmasta. Semmoinen uutinen mulla on nyt niin kuin tuolta LBRY:stä. Tosiaan niin se oli SURP303 kanava, niin siellä on sitten ne repostaukset. Mitäs muuta? No, tässähän ei nyt, no okei, joo, mä julkaisin nyt viimetteeksi, oliko se nyt viimetteeksi, Instagram videoistani semmoisen koosteen. Siellä on kaikki mun Instagramissa olevat videot yhdessä videossa. Ja tämän ideana on se, että mä meinaan ton Instagramin lopettaa ihan kokonaan jossakin vaiheessa. En tiedä nyt sitten, miten se tulee sitten käytännössä toimimaan, mutta siis jossakin vaiheessa lopetan sen kokonaan, niin mä meinaan tehdä myös näille kuville, mitä mulla on, niin mä teen niille oman kanavan tänne LBRY:hyn, niin siellä on sitten niinku mun julkiseksi tarkoitetut kuvat löytyy sitten aina jatkossa täältäkin. Et niinku, siinä on vielä sitten vähän hommaa, että se ei ole ihan niin käytännöllinen kuitenkaan kuin joku Instagram esimerkiksi, mutta mä kokeilen ainakin, voihan mä sitten poistaa, jos mä en dikkaa tästä ajatuksesta, että se ei toimi oikein täällä LBRY:ssä kuvien jakaminen. Mutta se mä meinaan nyt ainakin jossakin vaiheessa ottaa, että nyt mä löysin semmoisen sovelluksen GitHubista, jonka avulla mä pystyn siirtämään järkevästi ne kuvat sieltä Instagramista ja pois ja sillä tavoin, että mä saan myöskin ne timestampit oikein sinne niihin exif-tietoihin. Niin, se on ollut mulla nyt tässä niin kuin iso hidaste, kun se JSON-file, mikä sieltä tulee, jos sä lataat kaikki Instagramista, niin, se on tosi vaikea niin kuin lähteä sieltä repimään niitä metadatoja, koska niissä kuvissa, mitä sä saat sieltä Instagramista, niin niissä ei ole mitään metadatoja, niissä ei ole mitään päiväyksiä,
ne on ihan tyhjiä tavallaan, että siellä on pelkästään kuvatiedostoja. Niin, nyt mä löysin sen, että mä sain ne kuvat järkevästi pois sieltä Instasta, tai siis kopioitua järkevästi. Eli, se oli sitten viimeinen naula siihen Facebook-arkkuun, kun mä suljen Instagram-tilini. Joo, semmosia juttuja. Mä en oikein vielä tiedä tosta tosiaan Instan kuvien siirrosta, miten se, tai siis ylipäätänsä miten ne kuvat toimii täällä LPR:ssä. Kyllähän ne kuvat toimii, mutta just se, että niinku, saako ne mitään järkevää soittolistaa rakennettua, että miten mä saan ne sitten esimerkiksi verkkosivuilla. No embed-koodilla yhtä lailla, joo, kyllä varmaan, mutta niinku, mä halusin siihen jonkun semmoisen slideshow ynnä muuta, niin LPR:n käyttöliittymät netissä, että apissa itsessään niin on vielä hyvinkin rajalliset, tai siis ne toiminnot siinä käyttöliittymässä, niin sitä kuvapuolta nyt ihan niin kuin testausmielessä pitää lähteä testaamaan ja kokeilemaan ja sitten antaa sitä palautetta kehittäjille, että saadaan joku järkevä systeemi siihen kuvien hallintaan sinne, että koska tarkoitushan LPR:n on olla myös muutakin kuin videoiden esittely tai tämmöinen markkinointipaikka, että tänne pitää niin kuin saada kaikkea mediaa. Ja kuvat tavallaan niin käsitellään nyt samalla tavalla kuin video, niin se ei oikein toimi kuvaformaatille silleen. Just kun meiltä puuttuu se slideshow-ominaisuus, että me ei saada näitä playlisteja rakennettua vielä mitenkään. Niin siihen pitää alkaa tekemään jotain testihommia. Sitten mä oon nyt tehnyt jonkun verran käännöstyötä LPR:ssä, että me saadaan toi työpöytäsovellukseen, saadaan suomen kieli jossain vaiheessa. Siellä on nyt, oliko se nyt 38% siellä on käännetty ja sitä on tehnyt vain yksi kaveri, joka on LPR-suomalainen kanssa. Ja mä oon nyt niin kuin mennyt siihen juttuun messiin, mutta mä oon aika vähän sinne kääntänyt. Mä oon itse asiassa tehnyt enemmän ehdotuksia kuin suoria käännöksiä. Et koska se kaveri on siellä enemmänkin niin kuin jo touhunnut, niin saa sitten katsoa ja tarkistaa, että näin. Että kyllä jotain tällaista yhteisöllistäkin hommaa nyt on saatu vähän tehtyä. Ei kai tässä sen ihmeempää. LPR:llähän jatketaan ja jatketaan hamaan tulevaisuuteen. Ja suosittelen edelleen, että kaikki tulee messiin. Ja nyt hei, muuten joo. Ilmeisesti tämä nyt on vielä mutua. Tämä vähän harmittaa, että mulla ei ole nyt tähän vielä ihan täysin faktaa tietoa. Nyt se taitaa olla niin, että tuo mun kutsukoodi, että kun mä kutsun tavallaan LPR-ryhmän porukkaa, invite-koodi, niin on nykyään semmoinen, että kun sä tuut sen kautta, niin sä saat siitä niin kuin tavallaan 20 ja mä saan siitä kanssa, onko se nyt 20 vai onko jopa enemmän se raha. Eli LPC:tä saa. Eli siellä on sitten saa semmoista niin kuin touhurahaa sinne LPR-ryhmän, kun siellä alkaa sitten liikkumaan, niin on heti tipattavaksi annettavaa ja oman sisällön näkyvyyttä voi parantaa myös antamalla niitä varoja sitten niihin kontentteihin tavallaan. Niin, se on kai nyt päivittynyt ja se on ihan mielettömän hieno juttu, että siitä on päästy ainakin se on suunnitelmissa ollut, ja joku sanoi, että se olisi jo voimassa, mutta mä en ole tätä tarkistanut. Mutta se kannattaa tarkistaa. Mä laitan sen invite-koodin tuohon. Tämä nyt on enemmänkin niin kuin blogin kautta katsoville. Invite-koodi on tuossa alhaalla, niin tulkaa ihmeessä LPR:hyn sen kautta, niin minäkin hyödyn siitä jotain. Muutamat on sitä käyttänyt jo. Tuo Twitterin puolelta on klikattu invite-koodia ja se näkyy mulla siellä niin kuin lompakossa tavallaan, että tämä on invite-koodi odottamassa. Tai siitä tullut palkkio. Se on ihan siistiä. Teikkaa tässä nyt sen ihmeempää, että kovasti pölönää on vielä LPR:ssä, siis tuolla Discordissa, missä mä aika paljonkin mun koviakin mielipiteitä, niin sanon, että mihin suuntaan minkäkin asian pitäisi mennä, mutta siellä välillä vähän naureskellaan, joskus otetaan ihan tosissaankin, että vähän niin kuin joskus ihan hyviä ideoita tulee ilmeisesti minunkin suustani tai käsistä, niin kun sinne näppäilen niitä juttuja. Mutta joo, täältä.